Morjesta ja tervetuloa takaisin tahkuumisten pariin Dextan kanssa, ja me jäätiin State Houselle. Kaupungintalo, joku, en tiedä. Ja me mennään nyt katsomaan, löytyykö sieltä tulikärpästyyppejä hyvin pitkälti. Taas mulla heräs heti mun tutkijan luonne. Mä haluan käydä kaikki paikat läpi. Mä kattelin, että noissa edellisessä jaksossa mulla saattoi vähän jäädä juttui löytämättä. Tai oikeastaan jäikin. Mutta ei se mitään. Parhaani yritä. Jotenkin mä en vaan meinaa erottaa, jos täällä välkkyy jotakin. Mutta koitetaan. Noniin. Eli party home. No. What happens now? What are you doing, Tess? Oh, God. Maybe they had a map or something to tell us where they were going. How far are we gonna take this? As far as it needs to go. Where was this lab of theirs? Oh, she never said. She only mentioned that it was someplace out west. What are we doing here? This is not us. What do you know about us? About me? I know that you are smarter than this. Really? Guess what? We're shitty people, Joel. It's been that way for a long time. No, we are survivors. This is our chance. It is over, Tess! Now, we tried. Let's just go home. I'm not going anywhere. This is my last stop. What? Our luck had to run out sooner or later. Are you going on? No, don't! Don't touch me. Mikä se on? Niin. She's infected. Eli mun pelko viime jaksossa oli oikee. Let me see. I didn't mean for this. Show it to me. No, se on siellä se purema. Oho. Oops, right? Hetkone. Kuin nopea se oli se tartunta? This was 3 weeks. I was bitten an hour ago, and it's already worse. This is fucking real, Joel. You've got to get this girl to Tommy's. He used to run with this crew. He'll know where to go. No. That was your crusade. I am not doing that. Yes, you are. Look, there's enough here that you have to feel some sort of obligation to me, so you get her to Tommy's. Mitä? Kuka tulee? Oh, shit. They're here. Damn it. I can buy you some time, but you have to run. You want us to just leave you here? Yes. There is no way that... I will not turn into one of those things. Come on. Make this easy for me. I can find... No, just go! Just fucking go. Ellie. I'm sorry. I didn't mean for this. Get a move on. Rohkea valinta. Eipä sillä hirveästi aikaa. Aikaa olisi ollutkaan sitten tuon puremaan jälkeen. Eikö se aika nopea kuitenkin ollut sitten, että tartunta leviää? Stop. We just left her to die. Stop. You stay close to me. We have to move. Oh man. Nyt jos pelaa sillä ihan tosissaan, niin mä juoksisin äkkiä pois täältä, mutta koska mä en pelaa niin tosissaan, niin mä katselen ympärilleni. Oo, sieltähän löytyy heti juttuja. Tänne vaan. Löytyisikö tuolta jotain? Joo. We'll go upstairs. Probably get out from there. Okei, siellä lähti tulitaistelut. Ja hiljeni sitä aika nopeasti. Se oli ilmeisesti Tessin loppu se. No. Niin, mä vähän ajattelinkin, että kyllä se sen pureman sieltä sai. Saiko se sen yhden zombin kanssa siinä väänsi, mutta...
yllättävän nopeasti toi tuli, ettei tohon hahmoon Tessiin kerennyt sillä lailla oikein niin kuin saada semmoista kunnon tunnesidettä. Herra jumala. Yes, sir. Okei. Te lähditte sieltä tulemaan, mutta joku muut mukaan niinku näki äsken. Oh my god. Yes. Katso kohteeseen. Mitä? Sielläkö Tessi on? Näyttää siltä. Kaksi niitten tyyppiä se sai ammuttu. Mut meidän on kyllä ehkä parempi mennä, koska me vissiin pääsi sieltä ovesta jo. Holy shit! Toi! Pakko käyttää hiirtä tässä. Ai saatana. Come on, lataa. Ei. Ai. Hei, vaihda. Vaihda. Hiiri. Oho. Ei ku mitä hittoa nyt. Nyt. Äkkiä. No huhhuh. Joo, siinä nyt kostautui vähän se meidän aikailu kyllä. Tai se kun minä tässä konttaan menemä. Hyvä, ettei tyttö sentään kuollu. Oliko sillä muuten edes asetta tuolla tytöllä? Elliellä. No, me saatiin hoidettua nää kaikki. Mun tekis mieli käydä tuo ala. Kyllä täytän tää kaikilla ihan turhalla jutulla. Pääsinköhän mä enää takaisin sinne? Mä käyn kyllä kattoo. Jos siltä olisi jäänyt joku. Oho, täällä on ovet auki. Ja ketään ei enää missä. Jos tässä olisi joku semmonen easter egg tyylinen juttu. Voi toista. Mutta ei sieltä mitään jäänyt meille. Niin kuin keneltään muultakaan. No, nyt on todistettu, Tess on kuollut. Rauha hänen muistolleen. Niin. Sitten voidaan jatkaa. Tuon olisi voinut varmasti hoitaa vähän eri tavallakin, mutta se meni räiskimiseksi. Niin kuin mulla tuntuu menevän vähän kaikki tilanteet. No niin, mitäs täältä? Siellä on jotain luuttia. Tos. Oho. Tosi oli rauhassa. Ja ruveta leikkiä Tarsania nyt. Vähän ehkä kaipaisi sitä, että nuo juttelis enemmän. Mut toisaalta ehkä vähän hiljaiseksi on vetänyt toi Tessin kohtalo nyt tässä vaiheessa. Voi mennä tästä. Hei! Siellähän on ase! Onks täällä jotain? Ei näy ketä. Annapa se ase tänne. Mikä tää on? Nyt on kunnon tyki. Metsästyskivääri, uusi ase. Ei oo kyllä paljon panoksia tähän. Katotas. Alright. Vaihda aseta nopeasti napsauttamalla R1:stä. Okei. Cool. Sitten vähän katsotaan taas ympärille. Panoksia kaipailtais. Ei mitäs, oliks tossa tää? Ei siinä vaan kimmalsi toi pinta.
Mä oon kyllä ihan varma. Jep. Joel. I got this. Ihan varma siitä, että jotain tyyppejä tulee, olin sanomassa. Ei ole muovia panoksia tossa. Hitto, kun joutuu hyppiin tän hiiren ja ohjaamme päälle. Mä tykkään käyttää tätä hiirtä nyt tähän tähtäilyyn. Onks sun pää siinä? Mä en oo nyt ihan varma. Tuolla on tuolla edessä on vielä joku. Noin nääs. Right, come on, Ellie. Right behind you. Sitten pieni kunniakierros. Hetkinen, mikäs mulla on tiiliskivi? Ai, mulla on hei molotovikin. Se tarvii muistaa. Katsotaan nyt vähän ympärillemme. Stay with me, come on. Tää on vissiin luutattu jo aika päivistä, kun täällä ei oikein mitään tunnu olava. Mä olisin kyllä varmaan voinut saada noi hiipimällä. Tää on kuitenkin niin laaja alue. Laaja alue, että mä olisin voinut vähän harhautella niitä. Niitä oli mun makuun vähän liikaa. Oi jes. Hyvä. Nyt on tärkeitä panoksia. Jes, jes, jes. Tosi vähän nyt mitään löydettävä. Ei tummalta. Saa hakattua niitä, jos minä tulla iholle. No nää laudanpätkät käteviä. Joel, how are we gonna get out of here? We go through that hall. Stay down, I don't know how many more there are. Laudanpätkät käteviä myös naksuttelijoita vastaan. Mutta ei siellä on. Oli perhana. Pitäisikö mun koittaa ninja-stailia? Se on välttämättä tuu onnistuma. Millään muoto. Okei, sieltä on jo yksi tulossa. Se kaverikin on sieltä itse asiassa tulossa. Report. North clear. No target. Hold your position. Sain ehkä vedettyä sen niin, että kukaan ei näe. Tuleeko meidän selkään vielä? Tulee. Älä käänny, älä käänny. Onhan tää jotenkin siistimpää vetää nää tälläin. Montakohan niitä oli? Tuolla on mennä yksi vuo. On siellä vielä toinenkin, ainakin. Se ehkä huomaa nyt ton kaverinsa tossa. Dammit.
Äkkiä se on tohon noin. Missä tää vika menee? Se on tuo kauempana. Nyt on hyvä meininki. Tästä mä tykkään kyllä. Hörrö jumala! Siellä oli vielä... Jaha, kolme ainakin. Takanapäin ei näy. Se oli muuten hyvin hyvin lähellä tuo äskenen. Välttämättä haluaisi ehkä mennä nyt tonne alueelle. Ehkä vähän liikaa mahkuin niitten nähdä, mut... Hemmetti soiko. Liikuttaisilla vähän hankalasti. Hieman jännittää tää tilanne. Nyt mä oon hukannut yhden ainakin. 1, 2. Eikö niitä nyt 3 vielä ollut? Ei helvetti, toi yksi näkee mut tosta. Taas on ohjaimessa toinen käsi ja toinen hiiressä. Noi. Okei. Katsotaas. Nyt mä tarvin kyllä näitä. Vai mä saan noita enempää? Mitä mä saan noitakaan? Pakko hiilata. No, sain mä suurimman osan niistä ihan nätisti. Ja ihan hallitusti meni tää ammuskelukin. Olen tyytyväinen itseeni. Olan taputukset. Noin. Sitten vähän luuttia. Eiks täällä mukaan mitään riipuksia eikä mitään oo? Ei sitten kai. Mä siet. Okei, nää eksitti ihan justiinsa. Hieman pitää kuulla skannailla alueita kuitenkin. No ei täällä kyllä mitään näytä olevan. Täältäkö? Nyt ollaan saatu kyllä kunnon kosketus tohon ammuskeluun tässä pelissä. Onneksi on tuo hiiri tuossa lähellä, niin saa tähdättyäkin. Mä en kyllä tuolla tatilla osaa. Stay low. Okei, sinne päin, mutta koska olen tutkimusmatkailija, Nathan Drake, en Joel, mikä tämän sukunimi edes muuten on, pistäkää kommentteihin, mä en tiedä. Okei, no eipähän täältäkään. Mitään tuntuu löytyä. Mikä se on? Park Street, Bostonin julkinen liikenne. Sinne siis. Tää nyt vaikuttaa taas alueelta, missä on sitten naksuttelijoita niin maan perhanasti. Varaa taas pyssy. Vaihda asetta. Mä haluun pitää ladattuna kaikki. Ai. No huh, nyt sitten juostaa. Jumalauta, ne ampuu kovilla. Musta tuntuu, että meidän pitää nyt oikeasti vaan juosta. Ei ole ehkä hyvä idea jäädä ottaa niitten kanssa patolle. Mitä?
Archer over there. Good. Hold your position and wait for reinforcements. Copy that. How the hell are you breathing in this stuff? I wasn't lying to you. No, joo, toi on voi hengittääkin tosiaan. No, place is empty. Tätä itioilmaa. Search the area. Let's find them and get the hell out of here before any clickers show up. Hitto, se osui vaan siihen toiseen. Ei tullut hajuakaan, mistä tää tuli. Tää polttopullo. Niin. Siitä matalaks vaan. Se oli ehkä polttopullon pienimuotoista tuhlaamista. Mä kuvittelin, että mä olisin saanut ne molemmat siihen. Väärin kuviteltu. Onks tää nyt taas, että tää vie niinku eteenpäin? Ei. Oikein siltä näytä. Ei missä on kaikki kollektiivit? Nyt ihan oikeesti. Tää rupee hämmentää mua. Tai sitten mä en osaa pitänyt silmieni auki niiden varalta. Ei mitään missään. Mä en kyllä tosiaan edes huomannut, että täällä oli näitä itiöitä, mutta sitten vasta kun Joeli pisti maskin naamalle. Ja Elliä vaan voit chillata tossa sillä, eipä tässä mitään. Hieman köhää tulee näistä itiöistä, mutta ei ne mulle mitään tee. Onnekas tyttö. Mä en itse asiassa oikeesti muista, miten tää peli edes päättyy. Kun mä oon pelannut tän läpi. Niin mä en onneksi muista, mikä tää homman nimi oli. Ja sitä paitsi mä oon myös pelannut sen lisärinkin tästä, mutta siitä mä nyt muistan vaan jonkun tietyn jutun, mutta ei mainita sitä nyt vielä. Sekin varmasti pelailen kyllä tänne kanavalle. Missä sä edes oot? We'll figure something out. Se jäi johonkin tuonne hengaille. Tätä vaunua mä en varmaan vielä edes kattellu. Okei, ei täälläkään sitten. Noista riipuksista tuli mieleen, kun viime jaksossa, kun mä mietin sitä, että onko se pelin tekijöiden nimiä, niin siellä oli ainakin jotain nimiä jostain kilpailusta, jostain tähän peliin liittyvistä taidekilpailuista ja sitten jotain cosplay-juttuja ja videoeditointijuttuja. Miksi piti sukeltaa? Mitä iloa tästä minulle oli? Sinnekö Elliä nyt jätetään sitten vaan? Minun pitää edes mennä täällä. Täällä on kyllä itiöitä nyt sit oikein kunnolla. No, kai mä jätän sen tytön sit sinne. Oma onnensa nojaa vaan. Tosta tuonne pääsisi vähän niinku ylös. Eli? Aa, sä tuut sieltä, no niin. Asia. No niin. Mä luulen, että meidän pitää löytää sille joku lautta tai jotain. Mitäs sieltä löytyy? Hey, look, it still works. Paperilappuinen. Luetaan se. Yhteishenkilösi nimi on Frank. Hän on se ulkopuolinen, jonka kanssa olen käynyt kauppaa. Hän haluaa päästä Bostonin karanteenialueelle.
Tapaan hänet metron Park Streetin uloskäynnillä valtiontalon luona. Tässä on mukana hänen viisuminsa ja karanteenivyöhykepaperit, mitä pidät tuotoksista. Ole varvainen ulkona. Kaverini ovat kertoneet, että alueella on naksuttelijoita ja vaanioita. Missä helvetissä se kaveri on? Olen odottanut täällä yli 2 tuntia tuliperseen alla. Olen koko ajan näkevinäni liikettä varjoissa. Tuntuu kuin joku vaania olisi syöksymässä päälleni minä hetkenä tahansa. Odotan enää vartin ja lähden sitten takaisin. Okei, sulle ei nyt ole käynyt sitten kauhean hyvin tuossa sun odottelussa. Toi voisi vaikuttaa paikalta, mihin pitää mennä. Hetkonen, mikä juttu? It's a ladder. Maybe we can use that. Mutta miten me pääsemme sinne? Aa, tossa on nyt lautta. Noni. Täältä näin. Mikä toi ääni on? Miksi tuo mun ääni kuuluu? Onks täällä muitakin? Hei. Get on. Really? Really. Okay, okay. Be careful. I got you. Mitä hätä? No niin, sä voit mennä siitä jo. Sitten sä voit varmaan ne tikkaa jotenkin. Anna vaan, että mun tekee taas mieli vähän kattella ympärilleni. Jos täältä osuus vaikka riipus tai jokin kohdalla. Pieni uiskenteluhetki tässä. Ei sitten mitään. Mä menen nyt tonne, missä toi Ellie oli, koska se ei sitten kuitenkaan välttämättä ole se paikka, mihin pitäisi mennä. Mä katson, onko siellä jotakin. Eikä mitään. Hyvänen aika tää peli. Tää ei nyt palkitse mua tästä mun uteliaisuudestani. Niin. Olisiko pyyhettä? Vähän märkä olo. Halusin ehkä pois täältä, rupeaa ahdistaa, kun täällä on näitä itiöitä. Mistä tuolta on exitti? Mikä se oli, Frank? Let's get out of here. Oli sen tyypin nimi. Mikä täällä pitäisi meitä mukamas ootella? Siinä on tulikärpästen logo. Täältä ei pääse mihinkään. Ah, jes, ulkoilma. Vihdoinkin saa maskin pois. Hey, look. About Tess. I don't even know. Here's how this thing's gonna play out. You don't bring up Tess. Ever. Matter of fact, we just keep our histories to ourselves. Secondly, don't tell anybody about your condition. They think you're crazy, they'll try to kill you. And lastly, you do what I say when I say it. We clear? Sure. Repeat it. What you say goes. Good. Now there's a town a few miles north of here. There's a fella there that owes me some favors. Good chance he could get us a car. Okay. Let's get a move on.
Okei. Koskaan ei yhteyshenkilöä nyt sitten löydetty. Well, there we go. Yeah, it'll be faster to go through here. Man. What? Nothing, it's just... I've never seen anything like this, that's all. You mean the woods? Yeah. Never walked through the woods. It's kind of cool. No, se on kyllä. Minä tai... Why don't you just take me back to no my room? If she was up to the task, why'd she drop you off on us? Well, maybe she's better now. But kid, I don't mean to upset you, but your friend's chances of survival weren't too high to begin with. She's a lot tougher than you think. It don't matter. Because I doubt I can get either one of us back into the city in one piece. Trust me. I wish there were some other option. Niin, mitä olin sanomassa, että mäkin tykkään luonnossa kävellä ja täällä meillä Heervannassa, missä minä asun, niin täällä on, tämä on kyllä lähiö kyllä, mutta tämä on myös vihreä lähiö, missä löytyy myös metsää. Pääsee nauttimaan luonnostakin. Jaahas. No, uusi alue. Päästiin Bostonin kaupungista pois. Joten mäpä luulen, että me lähdetään tänne metsään tarpomaan sitten vasta seuraavalla kertaa, joten jätetään homma tällä kertaa tähän. Ja tänne metsän maisemiin jätetään nyt Ellie ja Joeli lepäilemään. Tessi nyt menetettiin tällä kertaa. Aika iso juttu tavallaan, vaikka niin kuin sanoin, niin semmoista kunnon tunne siitä, että nyt ei pelaajalle varmaan niin kuin siitä ihmisestä tuu, vaikka Joelilla pitkä historia ehkä sen tyypin kanssa olikin. Mutta joo, eipä siinä. Meikä kiittää nyt seurasta. Muistakaa tilata kanava. Katsokaa tuolta lisää videoita. Jättäkää tykkäys ja kommenttia. Ja me nähdään seuraavalla kertaa, joten se on moro.